Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin ja taas tässä kävi näin. 2 viikkoa ylikin taisi mennä, että mä sain taas tämän kameran käteen. Tää on jotenkin nykypäivänä vaikea tarttua tähän näin, kun yrittää keskittyä kisoihin ihan satasella ja sitten vielä yrittää sit ottaa kameran käteen. Joku teistä pitäisi tulla varmaan pitää tätä kameraa silleen. No niin Väinö, nyt kuvataan. Ja tänään mä ajattelin käydä läpi top 5 mun parhaat putit. Elikkä käydään läpi tänään 5 puttia, mitkä on mulle itselleni tärkeimpiä mun koko uran ajalta. Mulla oli tälle viikolla aika isot suunnitelmat videoiden osalta, että olisiko voinut parikin videota ulkoilmasta. Ja mulla iski pieni flunssa päälle, se tarkoittaa sitä, että nyt pitää vähän levätä. Kävin testeissä kyllä ja negatiivinen se tuli. Niin otetaan nyt vielä rauhassa sitten, että tavallaan alkaa vointi vähän kohentua, niin sitten päästään taas heittämään pihalle. Ei tässä varmaan muuta kuin, että lähdetään vaan suoraan vaan videon pariin. Mä olen kuitenkin sanojeni mittainen mies, ja kun vihdosta viimein tuli 30 000 tilaajaa täyteen YouTubeen, kiitoksia jokaiselle teistä siitä, niin pistetään pieni arvonta pystyyn, ja tuotepaketista löytyy tosiaan 2 kappaletta P-Model US ja The Archer logolla, tommosella väriprintillä. Laitan 2 semmoista uuteen kotiin, ja sitten meiltä löytyy Oshii urheilujuomaa, joka on ryhtynyt mun tän vuodeksi sponsoriksi. Iso kiitos Oshiille, ja sit vielä kirsikkana kakun päällä 2 tunnin heittoopetus jollekin teistä. Ja tosiaan, miten pystyy osallistumaan arvontaan, niin mene mun Instagramiin, löytyy tästä ruudulta tällä hetkellä. Me tykkäämään kommentoimaan postauksesta, niin pääset mukaan arvontaan. Sitten päästään top 5 puttien pariin ja 5. sieltä löytyy SM-kisat 2020, ensimmäinen kierros. Ja tosiaan sanotaan, että kierros ei ehkä alkanut niin kuin kaikista parhaimmalla tavalla ja ehkä oli vähän semmoinen fiilis, että tekee mieli runata joka ikinen putti, mikä eteen tupsahtaa. Ja sanotaan näin, että semmoinen vähän reipaks 20 toi oli ja se jäi sinne suoraan korin keskustaan. Ja ei tossa oikeastaan niinku, ei toi nyt ollut millään lailla semmoinen niinku tärkeä kilpailun kannalta tai näin, mutta se oli sanotaan noin semmoinen tosi hyvä pitkä putti 20 metriä, niin se kyllä ansaitsee itsensä top 5 listalta. Seuraavaksi me päästään MVP Openiin, vielä tarkemmin Maple Hilliin ja vielä tarkemmin Yhdysvaltoihin. Ai että sitä aikaa kun sai tai pääsi vielä kilpailemaan Yhdysvaltoihin. Ja tää taisi olla finaalirundi ja olisi kuullut jopa 4. väylä. Ja tää on semmonen tosi lyhyt alamäkiväylä, missä nyt mä oon puttamassa tällä hetkellä. Jätin avaukseni aivan liikaa korista vasemmalle, mutta 20 putti aika iisisti sinne korin sisukseen sujahtaa. Ja tosiaan mä otin tästä Maple Hillin kisasta, mä otin monta eri puttia, koska siis täällä kierroksella oli tosi monta hyvää puttia, niin tavallaan tämä Maple Hillin kisa on tässä niin sanotuna 4. sijalla kokonaisuutena. Sitten päästään 7. väylälle, sanotaan, että joku 13-14 metrin putti. Keskelle ketju ja hyvä paariseivi, mutta sitten me päästään 15 väylälle. Tässä kohtaa mä olin tsekkaamaan vähän tuloksia ja katsoin, että millä sijoituksella mä oon. Ja mä muistan tämän hetken, kun mä olin tuossa, mä olisin, että ok, että mun otettava, oliko se tyyliin 1 vai 2 birdia loppuun, että mä oon top 10 DGPT-osakilpailussa. Tää oli aika tavallaan kriittisiä putteja sen kanssa, että oltaisiin siellä 10 sijoituksella. Ja sinnehän se upposi. Tosi kauniisti. Tosi kaunis, korkea putti. Ai että, kun se vaan suoraan tipahtaa tonne koriin. Kattokaa sitä. Noin vaan. Sinne. Sitten meidän top 3 sijoituksesta löytyy 2021 Turun Pro Tourin osakilpailu. Ja minkä takia 3. kierros? Tällä kierroksella oli siis aivan mielettömän haastavat olosuhteet, tuuli todella paljon, joka vaikutti ihan tosi paljon puttaamiseen. Se ei ehkä saata tässä kameralla näkyä ihan hirveän pahalta toi tuuli, mutta noihin putteihin joutui laittaa niin paljon eforttia, niin paljon spiniä ja piti putata tosi lujaa, että tavallaan se tuuli ei pääse vaikuttaa sen kiekon lentoon ollenkaan. Niin tommonen 10 metrin putitkin alkaa tuntumaan semmosen jopa 15 metriseltä. Sitten tää 2. väylän putti oli. Tää oli kyllä sairas. Se
sanotaan näin, että 9-10 metriä matkaa korille. Ja kun mä tuossa keskityn tuohon puttiin, niin siis alkoi tuulee siis niin paljon vastaan tuossa yhdessä kohtaa, että mä olin se, että ei vitsi, että mulla alkaa aika loppua, koska sä saat käyttää heittoon se 30 sekuntia jokaiseen heittoon, ja mä tiesin, että mulla alkaa aika loppua, niin mä en voi enää odottaa tavallaan sitä, että tuuli lähtee pois. Itsehän se alkaa vielä enemmän puhalta siinä tavallaan sen hetkellä, kun mä alan puttaamaan. Mut sit mä ajattelin, että ei voi mitään, että painetaan ihan hanaa vaan, ja ei, kiekko ei liikkunutkaan siinä tässä pystylinjassa yhtään mitenkään. Se on aika sairasta. Ja sitten femmaväylällä saman mittainen putti, ehkä about 10. Sama homma, vastatuuli, mutta hanaa niin kovaa kuin kädestä lähtee, niin tuutetaan se keskelle koria. Tässä nämä niin kuin finaalikierroksen putit alkaa olemaan niin kuin mentaalisesti hyvin haastavia, koska tavallaan jokaisella putillaan on väliä, ja varsinkin siinä, koska mä lähdin tähän kierrokseen yhden heiton takaaja-asemasta Seppoon, joten mä halusin antaa todella paljon prässiä Sepolle, että tavallaan päästään tasoihin ja mahdollisesti myöskin ohitte. Ja sitten päästään tähän Turun Pro Tourin ehkä tavallaan tärkeimpään puttiin. Mä olin tässä näin jo yhden heiton johdossa Luukasta ja Seppoa. Luukas oli just leijapannut korjalle, eli laittanut varman korjalle, ei halunnut lähteä yrittämään, kun hän oli niin kauempana. Ja tosiaan mulla on tämmönen 14 metrinen putti alamäkeen. Tosi kova myötätuuli, mutta mä tiesin, että kun mä tän naulaan, mä saan pari heiton eron, ja se oli ehkä semmonen niin kuin tärkeä momentti itselle. Että kun mä tän laitan, niin tällä mä ehkä jopa varmistan itselleni tän osakilpailun voiton, koska siinä kohtaa mä sain semmosen confidence-boostin, eli sain itsevarmuutta niin paljon, että mä tiesin, että okei, tää on tässä, että nyt tää peli on niin sanotusti pelattu. Ja niinhän se olikin, koska mä otin sieltä toisen Pro Tour-voiton tähän vuoteen, ja pitää olla kyllä tyytyväinen tähän kauneen starttiin, ykkösiä ja kakkosia, niin ei ollenkaan huonompi. Mutta siitä vaan katkera, että tämä ei ollut slice-arvoinen suoritus. NPDG, mitä ihmettä, ei ollut slice-arvoinen suoritus mukamas. Ei riitä. Mulla ei vaan riitä. Sitten me päästään Kuopion Pro Tourille, finaalikierros. Ja tämä asetelma tähän kilpailu oli se, että mun oli pakko voittaa tämä kilpailu, että mä voin voittaa koko Pro Tourin. Kuten näkyy tässä tuloslistalta, niin Jesse on ollut aivan kovassa takaajossa tuossa etuysillä. Ja vaikka mä oon ottanut kaksi paaria, mulla on 3 heiton liidi, niin tämmöiset 10 metrin putit, ne on tosi tärkeitä sen tavallaan oman itseluottamuksen kannalta. Ehkä sen kannalta, että vaikka nyt Jesse ottaa sitä yhden heiton kiinni, niin ei se vielä tavallaan mihinkään vaikuta mitään. Mutta se on tosi tärkeää sen oman itsensä kannalta, että sä saat laitettua tommosen 10-metrisen siinä hetkessä nimenomaan sisään, että sä saat semmoset, okei, nyt konfidenssia on, mä pystyn puskemaan itteni maaliin asti ja pystyn naulaamaan vielä joka ikisen putin, mitä eteen tupsataan niin sanotusti. 10 metrin putti, tää oli erittäin tärkeä. Päästään 11 väylälle. Mä muistan vaan sen tästä kierroksesta, että mä olin niin kuin aivan hurmostilassa, semmosessa niin kuin zoneessa suorastaan. Mä en tajunnut yhtään mitään, mitä ympärillä tapahtuu, ja mulla oli vaan se ainoastaan mielessä, että mä keskityn pelkästään yhteen suoritteeseen kerralla. Mä olin avannut about sen 17-18 metriä pitkäksi korista, ja tässä oli tosi turvallinen putata, kun oli semmonen pieni ylämäki korin jälkeen, niin mä annoin täyden runin, ja sinne se meni. Toi on varmasti yksi niinku parhaimpia hetkiä tuolta kierrokselta, tajuta se, että okei, ihan sama missä mä oon, niin mä pystyn runaamaan, niin mä pystyn vielä naulaamaan ne putit tavallaan. Siinä kohtaa sä tiedät, niin kun sä meet aina vaan siihen puttaamaan, niin sulla on vaan niin varma olo siinä, että sä tiedät, että sä et tuu missaamaan sitä puttia. Niin se, jos joku, oli aika mahtavaa siinä. Sen jälkeen me päästään 16 väylälle, ja mä olin avannut johonkin 12 metriin, ja kuten huomataan tuloksista, niin mullahan ei olisi niin mitään tarvetta niin tavallaan yrittää tätä puttia. Mut kun mä vaan tiesin sen, kun mä tulin tuohon paikalle, että mulla on niin hyvä kierros ollut tähän kohtaan, niin että annetaan yritys sinne, että kyllä se nyt menee. Ja siis tossa kohtaa sillä niin en mä vielä edes tajunnut. Mä en edes tajunnut oikeastaan, että mikä tilanne oli. Mä en muistanut,
että johdinko mä tota kisaa ja kuinka paljon mä johdin. Mä vaan keskityn siihen hetkeen niin paljon, että tavallaan se mun taju siitä, että mitä oikeasti siellä tapahtuu, niin ei mulla ollut mitään hajua siitä hetkestä, että mikä on tilanne. Ja tää oli se voittoputti, joka sitten antoi mulle koko Pro Tourin voiton, sekä tosiaan tämän osakilpailun voiton, mutta myöskin koko Pro Tourin voiton. Ja toi oli tavallaan semmoinen tosi tärkeä putti itselle, koska se oli se viimeistely siihen, että okei, mä olin takajoasemassa, mun oli pakko voittaa, mä olin selkä seinää vasten, mun on pakko voittaa tuo kilpailu, että mä voitan kokonaiskilpailun ja mä sen tein, niin se oli semmoinen tosi tärkeä hetki itselle ja sen takia tää pääsin sinne top kakkospaikalle. Ja sitten kirsikkana kakun päällä on ykköspaikka ja se on tapahtunut Palin Pro Tourilla 2019. Ollaan avattu siis aivan uskomattoman surkea avaus, siis tää väylä on joku 60 metriä, mä oon 45 metrin päässä korista. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Oi. Toi on ehkä yksi sairaimmista kisaputeista. Tää on ykkösenä mun pisin kisaputti. Ja se oli tosi hieno hetki, kun mä tajusin, kun mä kiekko lähti kädestä, se liitää vaan ja se menee sinne koriin ihan jollain ilmeellä. Niin olihan se aika hienoa. Ja moni on kysynyt siitä, että oliko tää vahinko tää putti, niin mä en kerro. Jokainen voi sieltä päätellä, että mitä oikeasti on tapahtunut tässä putissa ja onko tää oikeasti ollut vahinko ja mikä homma niin sanotusti. Ja sit mulla on tullut aika paljon kysymys siitä, että minkä takia niitä videoita ei ole tullut, minkä takia et ollut aktiivinen. No, ihan lyhykäisyydessään oikeastaan syy on se, että mä oon halunnut keskittyä pelkästään kilpailemiseen tosi paljon, koska on tuntunut niillä kisaviikoilla se, että mä en halua ottaa sitä kameraa käteen, mä en halua käyttää niin kuin ylimääräistä fokusta videoiden tekemiseen sillä kisaviikolla, niin on ollut vähän hiljaisempaa tässä kisaviikolla näiden videoiden osalta, mutta älkää huolehtiko, kesän mittaan tulee kyllä videoita ja nyt varsinkin kun nyt tulee vietettyä tää viikonloppu nyt kotona, kun on vähän flunssassa, niin tässä on nyt pari prokkista, minkä pystyn tässä kotona aika hyvin tekemään ja sitten vielä ensi viikolla sitten kun pääsee taas niin kun heittelemään ihan normaaliin tahtiin, niin eiköhän nyt siitäkin taas sitten muutama filmi ainakin saada purkitettua. Kiitoksia just sulle, että sä katsoit tämän videon loppuun asti. Heitä tykkäys, heitä kommentti ja muista tilata kanava, niin et missaa yhtään mun tulevaa videota. Mä oon tosiaan Väinö Mäkelä ja kiitoksia, että katsoit tämän videon loppuun asti. Me nähdään seuraavassa videossa taas kerran. Morjesta!